Sieltä paistaa. Toivotaan nyt paistaa. Kuinka ovat löytäneet? Ei saa. Kyynel äänes. Se on todella. Tännepäs kaikki hympänykset pois pääomaa, kiitos se akku kestäisi. Kolmonen Lauri Oskari ja ykkönen Anna Pella kautta Portable. Annan raportin ensi kerralla, mutta nimi Matti ja QTH on tällä hetkellä Ulvila, tarkemmin tämmönen Joutsijärvellä sijaitseva Tuurunkankaan autiotupa. 3 Lauri Oskari ja 1 Anna Pella kautta Portable. No niin, kolme Lauri Otto tässä. No niin, hyvät iltapäivät Matti. Joo, okei, teillä tämmönen maastoshommma siellä sitten. No niin, nimi Toppis QTH Tampere ja juuri tuossa katselin niin sinne 5859 se on raportti tänne Tampereelle ja näin, että tämmöisellä vanhalla Kenwood 940 S ja Artemi tämmönen inverteri ja sen oleva dipoli, joka menee sama lanka vielä 40-kin, että siinä on semmoinen Kela välissä. Se vähän sitten katkaisee, että 40 se on niinku täysmittainen. Joo, tämmöisiä. Tässä ei mitään. Tässä vähän tuossa pankkiasioita nettissä maksamassa laskuja ja ajattelin tässä vähän kuunnella bandia samalla. Vielä takaisin Matti. Joo, 1 Anna Pella kautta B, OH3 Lauri Oskari. Joo, Rookeri, viitis breikat nimen vielä. Mitä kysyit? Mikä nimi, over? Varmaan sopisi siihen, että raudan. Anteeko se rauta? Joo, Rookeri hommatopi, kyllä se hienosti, 58. 58 jokseenkin tasaisesti, että tää ihan mukavasti luettavissa. Täällä on tosiaan tämmönen spesiaali ekspeditio meillä tänne kämpälle ja on CV:llä vorkittu ja välillä tultiin SSP:lle ja tarvittaisiin voidaan olla AM:lläkin. Ja sitten taas CV:lle tässä illan mittaan. Tämmösiä. Kiitos yhteydestä ja kuullaan. OH3 Lauri Otto ja OH1 Anna Pella kautta Portable. Joo, nimi oli muuten Matti täällä päin, over. No niin, okei Matti, kaikki juu ja kiitokset kuusosta. Pertta.
on hyvä kyynel tämä. Huikkaa vähemmän. Niin. Se on hyvän stabiili kyynel. Oi. CQ, this is Oscar Hotel 1 Alpha Bravo stroke Vodapol. Oscar Hotel 1 Alpha Bravo stroke Vodapol. CQ, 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 this is Oscar Hotel 1 Alpha Bravo stroke Vodapol. Oscar Hotel 1 Alpha Bravo stroke Vodapol. CQ, CQ, CQ. This is Oscar Hotel 1 Alpha Bravo stroke Vodapol. Oscar Hotel 1 Alpha Bravo stroke Vodapol.